tunnistautumisen vaikutukset Loton porukkapelaamiseen ovat aiheuttaneet kysymyksiä ja yleensä liittyvät siihen, kuinka porukkapelaaminen käytännössä onnistuu netissä ja myyntipaikoissa. Myyntipaikoissa porukkapelaaminen on muuten pysynyt ennallaan, mutta nykyään jokaisen porukan jäsenen tulee omalla veikkauskortillaan olla pelin ostohetkellä mukana. Jos porukan jäsenet esimerkiksi asuvat ympäri Suomea, eikä sen vuoksi myyntipaikkapelaaminen ole mahdollista, voi porukkapelin tehdä myös netissä. Sen jälkeen ryhmän jäsenet voivat tehdä ryhmälle porukkapelejä ja lunastaa osuuksia oman pelitilinsä kautta. Porukkapelit voi tehdä myös kestona netissä ja myyntipaikoissa. Lisätietoa porukkapelaamisesta osoitteesta veikkaus.fi tai Veikkauksen asiakaspalvelusta. Thank you.